jos sä haluat nimenomaan korostaa sitä, että kuinka kaunis siitä materiaalista tulee, kun se kuluu, niin mä en näe sitä tässä. Joo. Tietenkin sai mut vähän hermostuneeksi taas Sofian huolenaiheet. Tessit yltiökaunista. Viet sen sun konseptin syvemmälle, koska se on se, mistä sä puhut. Että musta tuntuu, että mulla on aina hyvä fiilis. Jes, jes, hyvä. Ja sitten Sofia tulee sanoa jotain, niin mä oon silleen, okei, ehkä ei olekaan kaikki ihan hyvin.